No niin, terves. Nyt eletään tiistaita, ehkä mahdollisesti. Kello on tuon verran, se on 22.36 tällä hetkellä. Ja mä ajattelin kuvata tämmösen pienen V-lukin tässä välissä. Ja tulin tänään tuolta Lempäälästä tosiaan kotiin ja tuolla ulkona pikkusen ilma kylmentynyt. Mut se ei ole tosiaan niin kylmä, mitä joku on itkenyt. Ei muistakaan meidän niinku jotain lapsuusaikoja, kun me näkettiin lumihangessa. Ja nykyään ihmiset itkee siitä, kun menee yli 20 asteen noin pakkasasteet. Että se on ehkä hyväkin, että vittu karaistuu, niin ei nyt saatana kaikki nyt ihan pumpulissa sitten eletä. Mut joo, joulu meni tosiaan hyvin, ainakin omasta mielestä. Toivottavasti myös muiden mielestä. Ja mä olin tuolla Kokemäellä äitin luona viettämässä sitä. Siellä oli äiti, mun serkku ja sitten äidin mies ja sitten minä. Ja jäi hyvät fiilikset. Kaikki meni hyvin. Ja mä sain maailman siisteimmän hiirimaton. Äitini itse teettämän. Vittumaiset majakanvartijat. Hiirimaton. Oikeesti uskokaa tämän jälkeen. Ja tää oli niin kun helvetin siisti lahja sinnekin mielessä, että mä oikeesti tarvin hiirimattoa, koska mulla ei ollut sitä ennestään. Ja sitten täällä on hyvä niin kun läiski, vaikka niin kun, jos tän tulee joku neekeri teolukauppias, niin sit voi vetää niin kun, voi läiskiä naamaan, että tää on niin kun tosi monikäyttöinen. Tähän voi myös pyyhkiä munansa, mutta ei siitä sen. Ja tosiaan joulu meni hyvin ja mä tulin tänään kotiin, mä olin tossa noin 3:30 jälkeen kotona. Tuolla oli jo vilponen ulkona. Pikkusen kylmä viima tuli naamaan, niin meikäläisen naama pikkusen jääty, mutta muuten oli ihan ok. Kävelykäli oli oikeasti aika pirtsakkoja. Jos mun naama punottaa, niin se johtuu ihan jäätymisestä. Ei johdu tästä kampiinasta, mitä mä vedin puoli pulloa ennen tätä videon kuvaamista, mutta joo. Ja uuden vuoden mä olin tuolla Lempäälässä. Kauttiin sykesarjaa ja otettiin ihan muutama olut sivellisesti. Se meni tosi iisisti. Siis uusi vuosi oli paljon sivellisempi kuin toi joulu. Mutta ei siitä sen. Mennään nyt asiaan sitten. Huomenna, tai en mä tiedä onko Suomen bänditreenit, mutta nämä bändihommat toimii kuitenkin helvetin hyvin. Meillä on ollut aktiivisesti treenejä ja me ollaan kehitelty uusia biisejä. Tai yhtä uutta biisiä. Saaka ole pian kondikses ja siitä tulee muuten ihan vitun hyvä. Mutta viime viikolla meikäläisen iki-ihana naisystäväni toi mulle tämmösen putelin lahjaksi. Eli poppamiehen hot sauce Scorpion. 10+/10 X-hot chili kastike. The sauce that stinks. Joo. Tää on jotain ihan perussysteemiä. Kai mä en ymmärrä näitä chilien systeemistä yhtään mitään. Mut sen verran mä tiedän, että mä aikoina oli ihan vitumainen chilipää, mut nyt mulla on toleranssit todella alhaalla. Mä en ole pitkä aikaa vetänyt yhtään mitään NS-tulista systeemiä, en edes puoltulista. Ja nyt otetaan testiin tämä poppamies Hot Sauce Scorpion. Ja. Tsekataan mitä tapahtuu ja kuinka paljon otetaan ja mä en ole tosiaan korkannut, se tehdään nyt tällä videolla ja mä en ole ikinä maistanut.
rasautetaan auki tämä puteli. Olisiko tämä pitänyt muuten, tai olisi pitänyt jostain tässä. Katsotaan, että tämä kuvaussysteemi on ihan suht okei. Okay. Mä oon kuullut tästä niin paljon kaikenlaisia kauhujuttuja. Ja mun toleranssit on tosiaan niin kuin todella matalalla tällä hetkellä. Joten mä en yhtään tiedä, kuinka paljon tuota skorpionia pitää maistella. Mutta tehdään testi, eli skorpion 10+/10. Ja laitetaan sen tähän T-lusikkoon. Tehdään hajutesti. Se on aika tommonen perus. Otetaan tämän verran ensiksi. Mä en tiedä, näkyykö tää tähän. Laitetaan vähän lisää itse asiassa, niin vedetään kunnolla loppuun asti. Tähän tuli nyt näin niinku... Tää pitää katsoa tää kuva oikeesti. Tähän tuli nyt tämän verran, eli varmaan niin kuin neljäs osa T-lusikasta, ja ei sitten muuta kuin ääntä kohti ja katsellaan, mitä tapahtuu, miten skorpion sulautuu meikäläisen suuhun. Mä en tiedä, kuinka pitkään tätä vaikutusta pitää odottaa, mutta Hei, oikeas. Onko kuolla valo, mun pitää vaikka jotain paperi. Tähän pitää potki. Mä oon kuolema oikein tässä. Voisin kertoa jotain muutakin meikäläisen elämästä tässä välissä. Kaikki oli tosiaan ihan hyvin ja I'm on fire.
Oho, hoi sentään. No hyvän aika, nyt potkasi. Mun tekisi purastaa mun kerestäni pala irti. Au. Et mitä vitus? Nyt on kyllä melkoinen tuote. Huhhuh. Mä suosittelen ehdottomasti kaikille tulisen ystävältä 5/5. Ai saatana. Joo. 5/5 poppamiehen Skorpion tuotteella ehdottomasti. Ja hei, laittakaa sitä oikeasti todella miedosti teidän safkoihin. Ei saatana. Uhu. Mulla kurkkutarvi ihan tulessa tällä hetkellä. Pystyn kuitenkin juttelemaan. Tosiaan mulla ei enää mitään juteltavaa, joten helvetin hyvät uudet vuodet kaikille. Ja tästä on nyt tämmönen testi ja saa vittu terve ja heipä. Ihan palataan asiaan. Joo, se on morjens.